Tämä on Pokka TV. Pokka TV:ssä pysymme pokkana, vaikka taivaalta satasi persereikiä. Ja sitten Pokka TV:n uutisia. Eilen illalla paikallisen supermarketin pihassa on pidätetty 2 varasta, pissi ja kakka. Pissi pääsi livahtamaan paikalta, mutta kakka on pidätetty. Pissiä etsitään tehokkaasti ympäri maata. Ja sitten säätiedotuksia. Ilmatilaan on päässyt tietynlaista virusta, joka aiheuttaa ripulia. Näin ollen se aiheuttaa tietyillä ihmisillä reaktiota, jolloin saattaa lörähtää vaikka paska housuun keskellä kirkasta päivää. Ja naamakin voi muuttua hirven vituus. No voi vittu, kuin pukka pitikin! Sehän on maanantai, iloinen maanantai. Rallat. Tässä lämpimiksi se nyt salille kävele tuas ja... Kävele turskat! Mä vaellan täällä pimeydessä. Valon jumala Kipratus. Sinä voit vain minut pelastaa. Ai. On tuossa nyt 2/4 kahtanut sitä sarjoa. Minä joskus sitä satunnasti katoin. On mulla ne kaikki, mutta tota... Nyt minä olen tässä kahtanut niin tota... 6 kautta. Vitu hyvä sarja on kyllä 2/4, että... Männö. Kyllä Männö ihan kärkipiehän. Sopranos, Sons of Anarchy ja 2/4 on. Siinä on 3 parasta sarjaa ikinä. Ja Panshe on kanssa hyvä. Minun täytyy mennä nyt salille. Siellä on terroristi. Minun täytyy estää häntä kaikin keinoin. Hän on asentanut vittu ydinpommin kyykkytelineeseen. Minun täytyy estää se. Olen menossa perkele satelliitin kautta minä sen nyt estän. Tämä on jännittävä päivä, koska minä olen Jack Bauer. Perkele. Nyt tuli vittu terroristille lähtö. Postia ja siinähän on Jaakko Teppo kuule. Jaakko Teppohan on Iisalmesta kuule. Tuosta Peltosalmiltahan se on lähtenyt. Tääkin siirrytte sitten konnelle, niin voi radiossa soittoo. Soittoo tuota Jaakko Teppo. Saa lukea videon. Moro Potto. Ajattelin lähettää vähän hiluja ja Jaakko Tepon levyyn, niin voit Mersulla ajallisa kuunnella. Kunnon savonlaista musiikkia. Tulehän joskus käymään Savonlinnassa. PS, voisitko laittaa useamman tarran tulemaan, että saan kaverillekin annettu? Jonne Savonlinnasta. Siellä on näköjään hiluja. Laitetaan hilut kautta, niin niistä saadaan joskus sitten miljoona. Kiitos voi Jaakko Tepon levystä, laitetaan se konnelle siirrelle ja laitetaan radio. Radio se Jaakko Teppo soimaa. Laavantana tosiaan on sitten lähetys. Lähetystä tuo asia. No ylähylly, tuo hylly. Ja tuo hylly, siinä on mieste. Minun vuotteta. Ja tuolla allalla on sitten akan vuotteta. Niin kummatko hylyt, kun sä nyt näet, tätä on siistimmin. Siisimmin järjestelty ja järjestyksessä. Turpa kiinni, vitun papukajat, saatana. Ei vittu mikä pärinä.
Eihän ne kato, kun naisilla on näin sekaisin. Siellähän on kaikki kuule ihan. Kahtakkee nyt mikä läjää tiellä on. Tämähän on tämmönen ihan sekaisikin nämä naisten hommat. Tässä se nyt nähdään, että miten siistiä ne nämä naiset nyt on. Vaatteet on tulla päin vittua tuolla Kuopassa. No mennään 2 vuotta, jos tuolta jotta ehti. Ne on naiset oikein järjestyksen pele älyä, mutta kyllä ne kullin pele älyä. Kullin pele kuitenkin niin älyä, että siitä kun vähän kullin käreistä imassa, niin itse okei. Okay. Pillupoliisi ei missään nimessä hyväksy tämmöstä epäjärjestystä. Ja nyt vittu! Pillut paljaas ja tissit paljaas heti! Sehän on keskiviikko huomu ja tulin postista just, niin sieltä nyt niin tilasin Mersun uudet takalamput. Takalamput, nämähän on punaa smokee. Katastusmies sanoo niistä ensin, kun ne on muolatut nyt ne takalamput, samaa mulukkuhan ne on muolannut, jotka nämä etulamputkin on muolannut, niin terveisiä vaan sille mulukulle ja niin se katastusmies sanoo, että se kahtoo niinku sormiin läpi, niin kun ne on muolattu. Mutta niissä on tuossa lampussa reikekin, niin nyt vaihdetaan sitten uudet lamput. 4 pultilla on kiinni nämä lamput, että ei ole vaikea irrottaa. Noin se irtos. Tuollahan tuo näkyy tuo reikä. Ja siitä laitetaan uusi. Oho. Se on siinä. Noipa ne on lamput nyt vaaheltu ja testattu vielä. Toimii 5/5.